Kiva juoksukaveri. Selvä juttu. Mitä helvettiä noi? Ei, kato, nehän lähtee tästä läkkiin. Noin! Oho. Vähän mua toi korhi ihmetyttää, kun se tolleen käy tonne maahan kesken leikin. Pes kattoo mallia. Se vaan niin on, että niinku taitava ohjaaja saisi näistä koiristakin aika paljon enemmän. Älä! Joo, kun ei ole tämmönen itse tumpelona. Ei kun ne lampaat, ne ei nyt liiku. No, liikukaa nyt! Niin, tai sitten ne on jo sun väärällä puolella. Joo, kyllä. Se juoksi ensiksi hirveet vauhtia, kun se vedu lähti sitten paalin kohdalla. Jarrut ja mitä tuolla. Otetaanko me nyt sit varmaan se toinen kierros perään Tulee, heti? joo, kyllä. Ne tulee niin, kun ne on Toi saanut pesse ei vähän- varmaan hirveän kauan oo, niin mä menen Vähän luonnonlahja, pikku vauva. Joo. Mulla oli itellä siellä niin tyhmä aika monta. Aloitetaanko me se toinen kierros sit saman tien, että... Joo, niin mä haen tätä koiraa. Kaikki poistaa tänne. Paikka, jossa saa haukkua, niin pitää haukkua tosi paljon. Kerrankin saa. No niin. Jos mä paimennan tätä koiraa. Se on perästä jonossa. Hyvän näköinen. Kun lampaan pitää ruokatauko. Hyvä tuolla, se oli ihan koirana. Kuinka monessa paikassa on silloin, kun on koirille, mistä voi tiedä, missä niitä on. Oli kyllä ihana ranta. Joo. Kyllä siis oli sen henkilökunnan ne kahlas siinä merenrannassa, niin asukkaat että kyllä pois sieltä ja tälleen näistä tuli vaan noin Joo. Tässä en kerinnyt ottaa, mutta on sinun kun se ukkosmyrsky nousi. Niin kuin viime sunnuntaina. Sä näit niinku sen pilven reunan, kun se tulee, mutta kun oli pitkä putki, niin en saanut niinku lähempää, mutta se tuli helvetin nopea toi niinku raja. Niinku päälle, joo. Kun tuli kiire hakea kameraa, et kerki ottaa kuvasta, kun sä olit ulkona, niin ei vittu pitkä putki ja se on jo tossa, ettei niinku sit ei kerinnyt enää vaihtaa putkea, että se tuli niinku niin nopeasti, käsittämättömän nopeasti. Me tosiaan oltiin lenkillä, eikä kerätty apparaa kävelemään. No ei varmaan kerki, kun se nousi ihan. Ja siis mä tiesin, että se tulee, kun